Sitten päästäänkin itse asiaan, eli mun mielestä aina salin sen varustelun laadun määrittelee sen, miten hyvät ne jalkalaitteet on. Ja varsinkin etureisilaitteet. Ja tuolta kyllä löytyy aikamoinen litania niitä. Ensinnäkin, no okei, häkkejä sun muita, niin siis itse Suomestakin löytyy monilta saleilta nykyisin noita Precorin Ikarian linjan häkkejä. Se nyt on sellainen loiva häkki, polville suht ystävällinen. Loiva tarkoittaa myös sitä, että siinä voi lastata vähän enemmän painoja kuin 45 asteen kelkkaan. Mutta sitä tuli tehtyä, se oli ihan jees, että siinä on myös nuo turvastopperit kätevällä kohdalla, eli jos siinä, jos se kuniskee failure, niin ei tarvii välttämättä edes avustajia, että sieltä pääsee ilman, että jumittuu pohjaan, niin alta pois. Sitten tollanen, se oli aika hyvä, se oli siellä isommassa huoneessa, eli se oli Life Fitnessin vanha vaakahäkki. Ja siinä oli todella iso jalkalevy, suhteellisen iso pakka, eli mä en mennyt muistaakseni edes puoleen väliin sitä. Ja siinähän on monesti näin, kun Charles Glass jollain videolla ne teki jotain sivuttain yhdellä jalalla sitä, mutta mun mielestä se oli perusvaakahäkkinä niin todella hyvä laite, että ehkä pohjassa pikkasen otti monesti vastaan. Siellä oli myös toinen, olikohan Precorin vaakahäkki, niin se oli itse asiassa mun mielestä pikkasen parempi vielä, mutta vaakahäkit on yleensä aika hyviä. Et niissä saa turvallisesti tehtyä ilman, että alaselkä rasittuu tai polvet hirveästi, niin etureidet aika finaaliin. Mieluummin yleensä tekee tosin pidempää sarjaa. Sitten kans toi Precorin Ikarian Super Squat taitaa olla laitteen nimi, eli tollain vipuvarsi kyykkylaite, niin kun aiemminkin mä oon esimerkiksi voimalaitoksella tuota Suomessa käyttänyt, niin se on etukyykkykoneena ihan mahtava. Et selkä siihen laitteeseen päin ei välttämättä kannata lähteä kokeilemaan, eli tosi omituiset välitykset. Mutta toinen homma, mitä tuolla pystyy tekemään, sekin oli jostain Charles Glassin videolta bongattu idea, eli niin kuin penkille nousu koneena tai askelkyykkykoneena, mitä se nyt käsittääkään, eli laittaa vaan yhden jalan siihen ja taimainen jalka käy aina lattiassa. Ja siihen se oli oikeasti aika hyvä, eli ei tullut alaselkään kauheita rasitusta, mutta sai hyvin menemään reisille. Tuntui siltä, että siihen olisi voinut itse heittää aika paljonkin painoa, jos olisi varsinkin ruvennut vähän ryskäämään, mutta mieluummin vedin silleen, että meni etureisille ja pysy poissa polvilta. Mutta hyvä laite tollaiseen niin kuin naamaan sitä laitetta päin tehtyihin kyykkyihin. Ehkä paras tollainen perinteinen häkki, mitä siellä tuli vastaan, niin oli, mun mielestä oli Flex-merkkisiä. Niitä taisi olla kaksi siinä. Ja vähän samanlainen kuin Precorin häkki siinä mielessä, että vähän loiva se kulma, jolloin siinä se on vähän ystävällisempi polville ja joo, voi pikkasen enemmän latoa levyjä siihen. Mutta mä tykkäsin siitä just, että stopperit on alhaalla kohdallaan, jos joku failure iskee, niin sieltä pääsee alta pois. Tuli ainakin yhden tai kaksi kertaa mulle tarpeeseen. Ja se vaan tuntui hyvältä, että ei sattunut polviin. Et jos häkki ei satu polviin ja menee hyvin etureisille, tuntuu sulavalta se liike, niin kyllä mä oon niinku kyseisen laitteen fani. Mutta noita häkkejä ja kyykkykoneita tuli aika hyvin käytetty oikeastaan joka treenissä. Vapailla painoilla en etureisille kyllä on nyt pitkään aikaa, varmaan yli vuoteenkaan muutenkaan tehnyt hirveästi mitään. Että vähän käsipainokyykkyä tuli tuolla jossain vaiheessa tehtyä. Sitten okei, jotain askelkyykkykävelyä. Sitä oli ihan mukava tehdä siellä ulkona, varsinkin jos päivällä ehti treenaamaan etureidet. Niin silloinhan siellä oli ulkona mukava auringon valo ja vähän sai ulkoilmaa samalla, niin siinä pystyi finisherinä ottamaan käsipainoilla askelkyykkykävelyä.
Se nyt menee totta kai samalla niin kuin aika lailla koko jaloille, että ei pelkästään etureisille, mutta luokittelisin silti ehkä pääasiassa etureisiliikeeksi, kun ei vedä millään ihan järjettömän pitkillä askeleilla. Reisiojennuskoneita, niin siellä oli monta todella todella hyvää. Totta kai siellä on niitä uudempia, jotain Life Fitnessia ja tällaista. Mutta sitten mä olin todella yllättynyt siitä, miten hyviä noin Nautiluksen, varsinkin se vanha 70-luvulla rakennetut ne alkuperäiset Nautiluksen laitteet oli. Et niissä ei ole mitään säätömahdollisuuksia eikä mitään, mutta mulle ne sopi kuin nakutettu. Eli siis ei tuntunut polvissa ollenkaan, pystyi itse asiassa menemään aika heveihinkin sarjoihin ainakin mulle silleen. Ja sama homma sitten Nautilus Nitron-kone, vähän uudempaa sukupolvea, niin todella hyvän tuntuisia, jopa silleen kuitenkin lyhyttä sarjaa. Se mikä mulla oli tuolla tällainen etureisitreenien projekti, niin on se, että kun tuolta Venisen Goldsilta löytyy mun laskujen mukaan ainakin 9 erilaista jalkaprässiä, niin mä testasin ne hiljalleen kaikki läpi siellä. Ja mitä näistä nyt sitten, okei, siellä oli jotain vaakaprässejä, tollasia, pakallisia, Cybexia, Nautilus Nitro, ne oli ihan ok. Free Motionin tällainen, se näytti lupaavalta. Se oli vähän tehty niinku kopio ulkoisesti tosta Cybexin squat pressistä, ja se oli itse asiassa just sen Cybexin vastapäätä toisella puolella. Sitä mä testasin ihan mielellään, mutta täytyy kyllä sanoa, että mulle se oli ihan liian takareisipainotteinen liike, ja se vähän olisi vaatinut enemmän nilkkojen liikkuvuutta kuin mitä multa henkilökohtaisesti löytyy. Ihan ok prässiä, itse asiassa naiset tykkäs varmaan siitä laitteesta enemmän just sen takia, että se menee vähän enemmän taka-akselille ja pakaralle kuin ainakaan mulla, mitä se tuntui etureisissä. Ihan kohtuullinen laite, mutta ei ollut todellakaan mun suosikki. Hyvin samankaltainen tuntuma kuin siinä Free Motionin vipuvarsiprässissä niin oli tossa Nautilus Nitron laitteessa, Nautilus Nitron vipuvarsiprässi. Ja se oli kanssa sellainen, että se oli suht suosittu mun mielestä, että sitä aika usein käytettiin siellä. Se oli aika hevin oloinen se vipuvarsi, eli siihen ei saanut läheskään yhtä paljon painoa, kyllä ihan hyvä asia tietysti, kuin esimerkiksi siihen Cybexiin tai Free Motioniin. Mutta joo, samat ongelmat, eli vähän vaati liikaa nilkkojen liikkuvuutta ja tuntui, että se meni pikkasen enemmän takareisille pakaralle kuin mitä olisi jalkaprässiltä halunnut. Ihan kohtuulaite sekin kyllä. Mä sanoisin, että siellä oli 3 mulle todella hyvän tuntusta jalkaprässiä. Mä olin odottanut, että koska mä oon aiemmilta videoilta, muun muassa Ron Partlow videolta, kuolannut, kun siellä oli ollut tällainen vanha vaaka vipuvarsiprässi. Sitä mä olisin halunnut päästä käyttää, koska kaikki on sanonut, että se on hyvä, mutta se oli ilmeisesti mennyt rikki lopullisesti ja se oli korvattu sitten tuolla Hammerin unilateral vipuvarsiprässillä. Eli Meijeriltähän löytyy tosta se isolateral versio, missä on molemmille jaloille oma niinku vipuvartensa, mutta tossa oli vain 1 levy. Ja täytyy sanoa, että tossa 1 levyn versiossa niin pystyi ehkä pikkasen paremmin keskittymään siihen etureisien työstämiseen. Se oli tosi luontevan oloinen se liikerata, mutta tossa ei ollut tilaa, kun laittaa 200 kiloa yhteensä levyjä siihen laitteeseen. Ja jopa mulla se meni täyteen, eli mä tein sillä ihan joku 8-10 sarjan pyramidin huipulla siellä. Eli jos on yhtään vahvempia ukkoja sitten, niin tossa loppuu aika nopeasti painot kesken, koska niitä ei vaan mahu siihen koneeseen. Mut hyvän tuntunen liike ja varsinkin varmaan pidemmillä sarjoilla, niin todella todella hyvä prässi. Sitten kelkkaprässeistä, niin yksi ihan parhaita, mitä on nyt oikeastaan missään tullut vastaan, niin oli tollainen vanha flex-merkkinen jalkaprässi. Itse asiassa Lou Ferrigno teki siinä just oman sarjansa ja jätti vähän painoja mulle siihen, kun mä jonottelin siihen laitteeseen, niin hyvin pieni jalkalevy. Et siinä ei ole edes säätövaraa sen jalkalevyn kannalta oikeastaan yhtään, eli sä voit vaan laittaa jalat yhteen kohtaan, mutta mulle toi oli todella hyvän tuntunut. Ei sattunut mihinkään niveliin ja meni tosi loistavasti etureisille. Ja mä tein siinä hiljalleen pyramidin, taisi olla 20 sarjoja ja päädyin niin kuin 400 kiloon saakka. Okei, mä nyt teen tuollaista ihan lyhyttä nylpytystä, koska mä en halua, että mulla persen nousee sieltä penkistä ja
jos mä menen liian syvällä, niin toisaalta se menee mulla heti sitten takareisille. Mutta ei tuottanut kipua missään nivelissä edes tuollaisilla semipainoilla ja koko ajan pysyi tosi mainiosti paine etureisillä, eli ihan mahtava, mutta vanha laite itse asiassa. Ja nyt vaikka tuolta nyt löytyikin jos jonkin moista jalkaprässiä, niin edelleenkin mulla parhaan ikinä käyttämäni prässin tavallaan titteliä niin kantaa Cybexin vipuvarsiprässi, eli Cybexin squat pressi. Tuolla oli se ja se oli paras prässi koko paikassa ainakin mulle. Ja sitä mä käytin sitten ainakin pari kertaa siellä. Se en mä osaa tosta sanoa sen enempää kuin että se on mulle ihan nakutettu. Siinä se jalkalevyn kulma liikkuu sen liikkeen aikana sopivasti, että siinä ei tarvita ihan hurjaa dorsifleksiota, siis nilkkojen liikkuvuutta. Ja se menee aivan mahtavasti, koko vastuskäyrä ja tollanen pistää kaiken paineen etureisille. Ja se ei satu mulla niveliin. Eli kyllä, edelleen mun mielestä maailman paras jalkaprässi on Cybexin squat pressi. Mikä sitten oli tuolla paras etureisi laite, ja itse asiassa nyt täytyy sanoa, että tämä oli mun mielestä koko Ghost Gymin paras laite, niin oli tollanen Free Motionin vipuvarsikyykkykone, mikä on itse asiassa hyvin vastaavan olonen kuin Hammerin V-squatti, mutta täytyy sanoa, että on vielä pikkasen parempi. Pikkasen luonnollisemman olonen liike, vähän mukavammat ne sanotaan ne pehmusteet olkapäissä ja niin kuin selässä, että siihen istuu siihen laitteeseen paljon tukevammin. Ja siinä on sellainen kaareva jalkalevy, missä moni heitti sinne ihan ylös oikeastaan jalat, jolloin siitähän tulee enemmän jalkaprässin näköinen liike ja se menee ihan takareisille ja siihen voi lataa miljoona kiloa, mutta mä yritin tehdä etureisille, niin mä laitoin jalat aina melko sinne taakse alas. Ja ihan mielettömän hyvä liike, että ekalla kerralla mä en uskaltanut hirveästi kokeilla siinä painoja, mutta myöhemmin kun mä tein sitä useamman kerran, niin pystyi ottamaan ihan semikiloilla lyhyttä sarjaa, tiukkoja sarjoja. Siellä pohjassa oli säädettävät stopperit, eli ei mitään väliä vaikka failure iskeekin, niin se ottaa just siinä kohtaa se turvaa rauta vastaan, kun sä oot sen säätänyt. Ja ei tuntunut nivelissä niin kuin pätkääkään, kaikki paine pysyy koko ajan etureisillä. Et jos yhden laitteen tuolta Venison Goldsilta olisi saanut tuoda mukanaan Suomeen, vaikka siellä monille lihasryhmillä olikin hyviä, niin kyllä mä nyt helvetti sentään olisin tuon Free Motionin kyykkykoneen ottanut. Toisaalta me erillä on Hammerin V-squatti, mikä on melkein yhtä hyvä. Mutta kyllä toi on varmaan paras kyykkykone, mitä mä oon koskaan käyttänyt.